Ai, aina sitä sattuu ja tapahtuu. Viikon ylilyönnit perjantaisin hikisessä iltapäivässä. Näin se on humpat kehi ja ylilyönnit sitten sen mukana. Aika lailla taas kaikenlaista ollut. Mistä sitä aloitetaan? Aloitetaanko maakunnista vai? No, mä voisin ottaa tällaisen ihan liikennekeissin. Tää itse asiassa saattaa olla yleinen ilmiö, mutta tää kuulostaa niin hölmöltä, että tästä on pakko ottaa pikku ylilyönti. Elikkä tuossa viikolla Espoon Tapiolassa iltapäivän ruuhkan aikaan tapahtui 3 auton perään ajo. Ja ihan ensiksi paikalle tuli palomiehet, jotka alkoi sitten siivota onnettomuuden jälkiä. Mutta tää on vilkkaasti liikennöity paikka Kalevalan tiellä, varmaan jäbä tietääkin. Autoja ajoi tasaiseen tahtiin ohitte koko ajan, ja niin paljon jäivät matkaajat katsomaan tapahtumia, että mitä, täällä on palomiehiä, täällä on autoja tien sivussa, niin 3 auton ketjukolari laajeni 6 auton ketjukolariksi, koska nämä jälkimmäiset 3 tuijottivat niin tiiviisti 3 auton ketjukolaria, että tekivät itse 3 auton ketjukolarin ja näin double the price tuplakeissit. Ja siis tää on nyt ihan vaan sen takia, että jos tien varressa jotain outoa on, niin ei sitä ehkä ihan noin tiiviisti kannata jäädä tuijottamaan. Muutenkin mua vituttaa, kun porukka tuijottelee autoistaan. Vähän oot munasiltas jossain kopteria, niin kyllä kaikki tuijottaa. No siis näin. No mutta siis toihan itse asiassa aika yleinen ilmiö, että kolareita sattuu lisää kolaripaikalle. Sen takia nyt pyritään mahdollisimman nopeasti aina niin kuin eristämään. Ja sen takia se kolmio olisi muutenkin ihan fiksu sitten viedä sinne. Mä huomasin tuossa lepakolla, tai siis no mutta sehän vasta, kato, kun sä viet kolmio, niin noni, kohta nähdään jotain veristä. No kyllä mä luulen, että siitä on ihan hyötyä, ja se kannattaa viedä kauemmaksi kuin siihen pelkästään takakontin päälle. Tuossa oli siis todella lähellä monta kolaria. Siis tuossa länsiväylä, kun loppuu siis Ruoholahteen, missä ennen sivaitsi Lepakkolua, siis siinä kulmassa, missä on niinku, mikähän se nyt on, kun Pohjola-talo vai joku vakuutusyhtiö siinä taitaa olla, niin siis nainen oli tullut rampilta, siis länsiväylältä alas, ja siinä on sellainen aita kääntynyt siis keskustaan päin, ja saman tien siihen oli sipannut auto, sen iso tila-auto, niin keskelle kaistaa jäänyt, ei ollut siihen voinut rullaa siihen dösarille, tai työntää vaikka kaverinsa kanssa siihen dösarille, ja ei todellakaan mitään kolmioa. Siinä oli niinku siis joka kerta, kun valot vaihtunut, oli sellainen äkkijarrupysähdys. Jäin seuraamaan oikein tilaan, mutta ei onneksi kolissut. Joo, mutta kyllä tyhmiä autoilijoita riittää ja näitä sitten viikon ylilyönneissäkin saadaan välillä lukea. No, mutta nyt tulee sitä erilainen juttu. Menemme tuonne Tyrkkysen suuntaan. Siellä on ollut tiistaina alkuillasta tulipalo tällaisessa Nukkumatti-hotellissa. Tämä hotelli on ollut hylätty jo vuosia ja poliisi on nyt sitten tutkinut ja todennut, että kyllä tämä autiotalon polttaminen on ollut sitten tahallaan sytytetty ja sitä tutkitaan törkeänä tuhotyönä. Poliisi on vielä täältä hiiltyneestä talosta löytänyt seiniltä graffitin tyyppisiä kuvia ja myös eroottissävytteisiä kuvia. Ja kuulemma taloon oli murtauduttu vielä monesta paikasta. Oli vedetty pahvit ikkunoista tai vanerit ikkunoista ja rikottu paikkoja. Kaikenlaista. No on outoa kyllä, että on töherretty autiotaloon, mutta Turun poliisi on sitten ottanut lakikirjan käteen ja alkanut tutkimaan, että jumalauta, tässähän on törkeä tuhotyö kyseessä. Jos tekijä jää kiinni, niin ankarin rangaistus saattaa olla 10 vuotta vankeutta. Nonni. Nämä on aina näitä niinku koomisia juttuja. Tuo ei liity periaatteessa mitenkään tuohon. No niin, mutta se nyt on kuitenkin tunnusmerkit täyttyy ja sitten ei tässä yksittäinen poliisimies rupea lakia tulkitsemaan, vaan lakikirjan mukaan mennään. Nimenomaan sitähän tästä ruvettiin tekemään, mutta en tiedä, onko se poliisi luullut, että nämä graffitit sun muut on tullut, eka tämä polttajajoukkio on tullut tai sisään, yksi tekijä. Niin, tehnyt ne graffitit ja erottiset kuvat, jonka jälkeen rikkonut kaikki ikkunat. Ikään kuin halunnut murtautua huvin vuoksi ne monta kertaa ja sitten vasta polttanut. Vai olisiko siinä voinut käydä niin kuin ollut vuosia tyhjillään toi, että se on niin kuin pikkuhiljaa pikkupojat käynyt murtautumassa ja rikkomassa ikkunoita ja mitä siellä autiotalossa nyt ei enää olla. Niin, jos näin olisi, että se on yhden ihmisen tekosia, niin ymmärrän, että siinä voisi törkeä tuhotyö olla, mutta kyllähän autiotalot lähes itsestään menee aika paskaa happea vuosien saatossa. No, lähdetään sitten taas jälleen hyvään liikennetohinaan Vantaan Vapaalassa ihan tuossa pari yötä sitten. Poliisi on hälytetty tarkastamaan tilannetta Nuijatielle puolen yön jälkeen. Alueella asukas oli havainnut ulkoa kuuluneen mölinää ja kolinaa. Äänteen lähteeksi paljastui postin jakelulaatikkoon törmännyt henkilöauto. No, poliisit kun tuli paikalle, ne puhalluttivat henkilöautosta mieskuljettajan, joka hönkäisikin ihan rapiat 3,5 promillea.
Ja selitys oli se, että minä olin siirtämässä menopeliä renkaan vaihtoon, mutta ajauduin päin postilaatikkoa ja tästä autosta oli puhkottu eturenkaat. Eli se voi olla ihan totta, että hän oli sinne menossa. Mutta 3,5 promilleen öinen renkaanvaihto kilpistyi postilaatikkoon. Noissa promilleissa, kun lähtee kellarista hakemaan renkaata tai yrittää tunkkia veivata, niin voi olla jo riski. Mä luulen, että se on itse vahingossa puukottanut omat renkaansa, jonka takia ne tietenkin pitää vaihtaa, että kyllä ymmärrän. No sit vähän perinteisempi ylilyönti, tämä tulee ylläri Lahden suunnalta. Siellä on taas kerran ryöstetty Siva. Saalis on ollut aika iso tällä kertaa, nimittäin 3 litraa olutta. 2 miestä on tullut mestoille, toinen mennyt kassalle, toinen ottanut tämän sixpackin kantoon ja toinen vetänyt se aika julmetun koko sen puukon esiin ja näytellyt sitä sitten myyjälle ja vienyt oluet pihalle. Kyllä, arvo noin 15 euroa, kyseessä on 0,5 litran tölkkien sixpacki. Eikä tekijöistä tietoa, mutta oli kyllä sen verran hyvän näköiset valvontakameran kuvat, että eiköhän siitä haeta paikallislähiöstä sitten nipat pois. Oli kyllä sen verran hyvän näköiset kylmät törpötkin, että tavallaan voi totakin ymmärtää. Liikenteellisiä ylilyöntejä on meikäläisellä tänään valittu Rajakylässä keskiviikon vastaisena yönä. Parikymppinen mies ajoi 5-60 40 alueella ja heittelehtien epävarmasti välillä väärälle kaistalle. Poliisi on antanut pysähdyskäskyn ja mies on lähtenyt karkuun autollansa. Tämä pysäytettiin sitten jonkin matkan päästä myös Rajakylässä Maraton tiellä, mutta kuljettaja ei suostunut poistumaan autosta. Poliisi on joutunut turvautumaan voimakeinoihin ja ihan niinkin paljon, että joutui rikkomaan auton etuoven ikkunan saadakseen kuljettajan ulos, koska mies ei suostunut sieltä tulemaan. Ja vetiköhän ikkunasta vai avaskohan sitten oven? No en tiedä. Olisi se nyt ollut siistimpi repiä ikkunasta, mutta miestä epäillään huumausaineen vaikutuksen alaisena ja kyllä se aika sekiksi olla, ettei tajua jääneensä kiinni siinä vaiheessa, kun auto on pysäytetty ja poliisit on ympärillä. Että ehkä se tästä vielä kaverit lähtee pois, jos en vaan tule ulos. Kenties. No sitten tulee Helsingistä seuraava ylilyönti. Kaveri on jonkinnäköinen heppu tilannut, tai siis seksitreffit sopinut internetin palstalla ja sitten odotellut kotonaan, että kumppani tulisi sitten vähän vetäsemään. No, ovikello soi. Tällä kertaa ovella olikin 2 miestä, joten mies yllättyi, että ahaa, tuplasti iloa, mutta ei ollutkaan. Nimittäin nämä 2 miestä latasivat turpaan tätä seksitreffipalstalta bongaamansa äijää. Ja tää on aika diippi keissi. Ne on vetänyt sitä oikeasti ihan huolella dunkkuun, sitonut tän äijän, ryöstänyt sen ja vielä joku 3. äijä soitettu mestoille, joka on vielä osallistunut tähän pahoinpitelyyn. Ja äijä on jäänyt virumaan sitten kämppäänsä ja päässyt sitten ilmeisesti nippusiteistä jossain vaiheessa irti ja rientänyt naapuriin hälyttämään apua paikalle. Mies on shokissa ja ilmeisesti vähän damagea ottaneena niin kuskattu sitten sairaalaan. Aika kuumottavaa. No ei pidäkään nauraa. Todella vakava homma. Seksin nälkää käytetty häikäilemättä hyväksi ja ryöstetty. Karsee meininki. Karsee viikko. Mitä ensi viikko tuo tullessaan selvii samaan aikaan samalla kanavalla perjantaina. Ne oli pähkinänkuoressa viikon separointiuutiset ja erittäin separilla musiikilla jatketaan. Ai, aina sitä sattuu ja tapahtuu. Viikon ylilyönnit perjantaisin hikisessä iltapäivässä.